Nämäkin vois kyllä tätä asfalttia lähteä ihan muualle tekemään. Ei täällä mitään asfaltteja tarvi mennä. Maksaakin niin paljon. Jäisi enemmän rahaa kansalaisille, kun annettais olla vaan näitten teitten tälle, eikä tarvitsisi tehdä yhtään mitään. Eikö nää nyt oikeesti vois mennä vaikka nypläämään pitsiä tai jotain nää asfalttimiehet? Tartteeko näitten nyt aina olla tässä mun nenän edessä? On tää nyt järkyttävää. Ihan oikeesti toikii asfalttihenkilö tossa, niin kiusaa meidän päivää ihan tahallaan. Se on ihan tahallaan tullut tohon meitä kiusaamaan ja estää veroja maksavan autoilijan liikkumisen tässä. Nyt HUS asfalttihenkilöt pois! Nyt seuraa asfalttihenkilöä. Miksei siinä lue mitään ohjetta, että follow me. Tollasen koneen mä haluisin. Tuosta on kio. Vois ruveta... Miten tää nyt täs puhistelee? Juna on vaan. No. Mä tykkään junaa. Mä tykkään liikkeelle. Tää on junaa. Tykkää piraa. Kattokaa palaa tuolla toi. Se on kaasupalaa siellä. Oltiin melkein. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä tapahtuu... Täällä on taas jonkunnäköinen Kai! Jonkunnäköinen himmeli menossa. Se oli asfalttihenkilö. Sehän siinä olikin luiskapaikka. Kuulotestin mukaan on hyvä kuulo. Erittäin hyvä kuulo on kuulemma. En vain kuule omaa ääntäni. Mistäköhän se johtuu? Mutta hyvä kuulo on. Löysin uuden näytön. Minä aion laittaa tämän tänne kiinni. Tulin tänne konehuoneeseen. Mä vaan nyt mietin, että miten mä saan tänne lisää muistia. Siellä olisi muuten kaksi rööriä täys. Vapaan. Tossa olisi tollaset. Millähän mä sinne saisin nyt itseni mahtumaan? Kumpaas päähän tämä nyt tulee? Se tulee... Oikon tämä nyt mahtuu. Tarvitsen molemmat kädet. Nythän siellä on sitten sitä muistia. Nyt toivomme, että se toimii. En ole testannut vielä sitä. Tässä on tällainen probleemus tässä. Mitähän siellä nyt lukee siellä näytössä? Toivottavasti siellä lukee vaan, että lähes nyt päälle. Mä ihmettelen, kun se pilkuttaa tot noin pitkään. Ei. Mistähän mä sain? Ei tule lumisadetta. Tulee lumisadetta, ihana TV. Mutta mistä mä saan? Hei, joo, ei tässä ole mitään muuta kuin painetaan F1, niin pitäisi lähteä rokkaamaan. Katsotaan, tuleeko sinne muistia kuinka paljon. No niin, kone käyntiin ja... Kohta se nähdään. Tuliko meille muistia? Mä en tiedä, onko tää muistitehjät. Kattokaa oikeesti ihmiset. Tähän tuli rutkasti
Kiitoksia lahjoituksesta. Kyllä nyt kelpaa sitten reissussa editoida videoitakin. Lyödään huvikseen kaikki selaimet käyntiin. Onhan täällä sentään 4 ytintä, kyllä ne pääsee töitä tekemään. Käydään kaikki selaimet päälle. Mulla on semmonen perversio ihmiset, että meikäläinen pitää täällä valmiina kaikkia auki, jos sattuu niinku tarviimaan. Niinku meillä esimerkiksi täällä, mä viittin nyt teille kaikkea tässä näyttää. Mennään katsoa tuonne järkevämpään keskusteluyhteyteen tänne. Niin mähän pidän täällä vähän, näitähän kuuluu niinku olla täällä ihmisillä. Katsotaas, mitä se muistin tilanne nyt sanoo. Eihän se olisi hälyttävää. Täällähän ollaan alle puolessa välissä hyvän matkaa, ei mitään hätää missään. CPU on vähän semmoinen toisarvoinen. Siellä ollaan käyty tapissa jo, ja sitten jos me laitetaan tuosta vaikka videoeditti käyntiin. Missä muuten? Nämä saisi kyllä olla vierekkäin kaikki nämä. Laitetaan tuosta noin. Videoedittiä tällaista uutta versio 15. Tää on paras. Ei parempaa. Mä muuten kokeilin uudempaa, niin kyllä muuten on paska. Mä en tiedä mistä mä löytäisin parempaa nyt mulla ei täällä ole yhtään. Mulla ei ole yhtään nyt video, mä en pääse testaamaan. No ei voi minkään, kyllä mä sitten aikanaan pääsen testaamaan, mutta hyvältähän tää vaikuttaa. Hyvältähän tää oikeasti ihmiset vaikuttaa. Sitten täytyy ruveta pohtimaan, että miten ton vanhan saisi tuolta pois ton monitorin. Tää voi olla kyllä vähän tällainen. Osaaks tää muuten, jos mä otan töpselin pois, niin osaaks tää edes lähteä takas päälle? Se vilkuttaa tolleen oudosti. Mä en tiedä, miksi se vilkuttaa. Nyt se niinku olevinaan lähti päälle, mutta osasko se lähtee? Ei osannut lähteä. Mä joudun joka kerta täältä erikseen painamaan nappulaa, niin sit se lähtee. Mun pitäis nimittäin löytää tohon ruuvi. Tämähän on ollut tässä hyvin kiinni. Tää on toiminut ihan hyvin tää ratkaisu. Nyt mä haluisin tän tänne jotenkin hyvin kiinni. Miten se sitten käytännössä onnistuu, se on sitten toinen juttu. Pitäis kokeilla muuten tällaista HV-antennia. Tämähän on tämmönen HV-antenni kanssa. Mä en tiedä saaks tällä mitään kuvaa näkymään. Aletaas muuten ihan huvikseen testaamaan, saadaanko me tollasella aneemisella jutulla. Millä me päästään TV? DVP. DVP-C. Mä haluun DVP-T tänne. DVP-T. Ei kanavia. Menu. Oliks kuva-asetuksista? Mistä me löydetään? Ei me kuvasta löydetty. Mistä menun optiot? Nyt pitäisi saada tietää oikeasti, että miten täällä viritettiin TV-kanavat. Mä oon tottunut, että menus painetaan, mutta ei täältä. Onks asetukset sitten? Onks siellä? Ajastaminen, DVB-T, viritysvalikko, valikkoon. Automaattinen viritys. Kaikki poistetaan. Katsotaan muuten löytääkö se ylipäätään yhtään mitään. Eihän tällaisilla antennilla oikeasti mitään löydy. Se on oikein hyvä säkäyrä. No ei tuolta CH5 löydy. Missä se menee? Tässä ei näy mitään. Ei täältä kyllä mitään löydy. Jotain löytyy siitä. Pysähty. Mutta ei se kyllä ainakaan. Tässä on hölmö haku. Tässä on todella tyhmä haku. Tuleeko sieltä mitään? Kanavia ei löytynyt. Silleen se vaan, kuulkaas ihmiset, menee.
tonne ikkunan väliin, jos sen tunkisi. Koitetaan uudestaan. Nyt on antenni suunnattu tohon. Pysähty, pysähty. Pysähty. Jotain se haisteli yhtään. Kolmea muksia se kävi haistelemassa. Näinkö muka löytyy mitään? Suuresti epäilen. Ei löytynyt. Käydään hakemaan muuten ihan manuaalisesti. Miten se käytännössä tapahtuisi? Katsotaas nytte. Miten se käytännössä? DVPT, manuaalinen viritys. Kokeillaas nyt vaikka CH22 nimittäin pitäisi oikeasti löytyä Anjalan koskeen. Paitsi tästä ei kyllä ole mitään. No katsotaas, mitä se 3-3 sanoo. Kyllä tää signaalilla, kyllä se jotain sieltä löytyi, mutta katsotaas sitä tiirismaata nyt sitten. Millä mä pääsen tänne suoraan? 33. Laitetaan sinne 33. Löytyykö sieltä ketään? Mä oon just niin hankalas paikassa tässä, että näin. Näkyykö nyt? Näkyykö? Ei näy. Ei mitään ei näy. Mun signaalin laatu on nolla. 22 sieltä varmaan löytyy, jos löytyy. Mihin tää niinku pitäisi laittaa? Tosta yrittää jotain haistella. Tää ei kyllä oikeasti löydä mitään. Se on ihan varma asia se. Mä tiedän, miten mä saisin näkyvää. Vetäisin tonne toistimen tonne katolle ja sitten huomaisin, että viestintävirasto on tuossa pihalla. Ei näy. Ei näy mitään. Ei näy mitään. Eiks meillä ole mitään muuta antenneita? Meillä on vaan tällaisia HV-antenneita. Niinhän tässä lukee. Kattokaa nyt. HV. Tämähän on just sellainen. Se ei kyllä nyt, mä en kyllä nyt välttämättä tarkoita horisontaalia ja vertikaalia sillä HV:llä. Kukin saa nyt ihan itse miettiä, mitä mä siinä mahan tarkoittaa. Pitäis olla, olis tää muuten rikki tai johto. Tää on vähän tällainen. Hei. HV-antenni. Ei tällaisella ei kyllä mitään saada näkyvää. On se niin väärin. Vetäs tää nyt sit tällainen tässä, kun kerran on mahdollista, niin antaas mennä tällainen tässä läpi. En mä jaksa tähän jäädä kyllä kyttäämään tätä. Tää menee, mitä menee. Varmistetaan nytte. Kun noi muistit, mä oletan, että se on jostain firmasta tullut takaoven kautta poistokamaa. Asiakkaalle ei voi myydä. Siellä voi olla viallisia seassa sun muuta, niin tutkitaan nyt näin. Hyvää kamaa nää on ollut. Ainakin 3 kampaa, 4 kampaa on ollut täysin ehjiä. Tässä on sitten 6 kammat, tai siis 6 kampaa, jos tää läpäisee testit, niin 6 täysin ehjää kampaa. Kyllä mä oletan, että ne suurin osa ehjiä on, mutta siellä voi olla muutamia viallisia. Yleensähän se silleenhän ne menee tuossa huolloissa, että yksi on paskana, niin vaihdetaan kaikki. Saadaan samanlaiset kammat sinne. Tälleen se menee. Tänne voi lähettää näitä, eikä koira hauku perään. Että jos on rikkinäisiä seassa, niin se on sitten voi voi. Ja niitä sitten tutkitaan, mitkä toimii. Jätetään se siihen ruksuttaa. Hyvältä näyttää toistaiseksi. Hyvältä näyttää.